Arvoisa puhemies, arvoisa komissionääri ja neuvostoedustaja, uskon näin, että uusi korkea edustaja on varmaan ihmetellyt, millä tavalla Euroopan parlamentissa on kotiläksyt tehty, minkälaisia historiankirjoja on luettu, jos ei tunneta, millä tavalla vuonna 1947 Israelin valtio syntyi. Sen vuoksi tuntuu kyllä hiukan erikoiselta myöskin tämä tulkinta, mitä Ruotsin johdolla on tehty tuolla neuvostossa. Täytyy muistaa se, että Euroopan unionin pitää seistä omien arvojen takana. Meillä on demokratia, meillä on ihmisoikeudet, meillä on mielipiteenvapaus, mikä on tärkeää. Ja Israel on ainut Lähi-idän demokraattinen valtio. Meidän ei pidä luoda sinne antidemokratioita, ei-demokratioita, koska ne eivät kunnioita meidän arvoja. On myöskin erittäin tärkeää muistaa se, että tällainen ajatus, että Jerusalem jaettaisiin, olisi jaettu kaupunki kahdella valtiolla. Tämä on käsittämätön ajatus. Ei tällaista millekään mulle demokraattiselle valtiolle Euroopan unionin toimesta tarjota. Kyllä meidän pitää huolehtia siitä, että Israel voi säilyttää demokratiansa, voi säilyttää oikeutensa omaan pääkaupunkiinsa, ja Euroopan unioni voi olla mukana rauhanprosessissa, ja pitääkin olla mukana rauhanprosessissa, mutta diplomaattina, lääkärinä eikä tuomarina. Arvoisa puheenjohtaja, on valitettavaa, että Gilad Shalit, joka on Ranskan kansalainen, Euroopan unionin kansalainen, ei ole vapautettu, tämä israelilainen sotilas. Tämä kertoo, millä tavalla palestinalaishallinto ja Hamas suhtautuu Euroopan unioniin. Ne eivät kunnioita ollenkaan meidän periaatteita eikä meidän arvoimme. Ja tästä pitää lähteä liikkeelle ja tämän tyyppiset turhat haihatukset jättää poissa, mitä nyt tässä tässä neuvoston päätösasema pitkälti on. Israel on demokratia, Israelin arvot ovat samat kuin meidän arvomme. Meidän pitää puolustaa demokratiaa ja ihmisten oikeutta siellä ehyen ja turvattuun elämään, rauhaan. Ja se rauha voidaan saada, kun terroristijärjestöt, Hamas ja kumppanit lopettavat iskut Israelia vastaan, lopettavat iskut Israelin siviilejä vastaan. Tässä meillä on työkenttää taistella terrorismia vastaan yhdessä ja luoda mahdollisuus Israelin kansalle olemassaoloon.